Kiitoksia kutsusta puhumaan tänne. Mä oon siis Mikko Ajanen Helsingin yliopistosta, eli ihan virkatyönä istun Helsingin yliopiston kirjastossa, mutta samaan aikaan teen tuossa viimeistelen väitöskirjaani aiheesta elektroakustinen musiikki Suomessa 60-70-luvuilla ja erityisesti suomalaisilla sähkösoittimilla tehtyä musiikkia, eli nimenomaan musiikin tutkimusta, mitä tässä puhuttiin. Ja pitemmittä puheitta, niin esityksen teemat nopeasti. Saa keskeyttää kyllä, mutta jos keskeytätte ja kysytte datan määritelmästä, niin meillä menee siinä koko päivä, eli säästetään ne keskustelut ehkä myöhempään. Tässä tulee nimittäin muutama aika spekulatiivinen slaidi varmaan jossain vaiheessa. Eli keskeyttäkää vaan, mutta koitetaan mennä nopeasti eteenpäin. Mä huomasin, että tästä tuli todella laaja esitys kyllä. Eli teemoja tässä mun puheessani nyt seuraavia, eli avoimuustieteessä ja tutkimuksessa ylipäänsä mä ajattelin mainita siitä, että kun puhutaan avoimesta tieteestä, niin me aika usein ollaan ja pitkällisesti ollaan assosioitu se open accessiin, eli julkaisemiseen, tiede julkaisemiseen, että se olisi niin kuin tätä avoimuutta. Mutta entistä enemmän ruvetaan puhumaan menetelmien avaamisesta ja tutkimusprosessin avaamisesta ylipäänsä. Se, mistä tänään olisi tarkoitus puhua, niin puhutaan aineistoista ja avoimuudesta. No sitten toinen tämmöinen keskeinen taustateema, tai nyt menen vähän sivuraiteille tässä heti saman tien, eli taustatan pikkasen tätä, pyydettiin puhumaan taidealoilla avoimuudesta, ja suostuin sen kummemmin miettimättä asiaa, koska ajattelin, että mä tein musiikkitieteeseen itse väitöskirjaa, että tottahan toki mä nyt taidealoista tiedän. Rupesin miettimään tarkemmin, että mehän voidaan jakaa tämä, ja usein jaetaankin taiteiden tutkimukseen ja taiteelliseen tutkimukseen, ja tajusin, että mä en varmaan väärä ihminen puhun taiteellisesta tutkimuksesta. Eli jouduin siitä ottaan tässä, toki siis olen kuullut asiasta aikaisemmin monta kertaa ja olen ollut asian äärellä monta kertaa, mutta tätä varten pikkasen oli googlattava, että mistä me puhutaan. Ja mä viittaan tässä tämmöiseen Anitta Sepän esitykseen viime vuodelta 2015, että mitä on taiteellinen tutkimus. Ja ihan nopeasti vaan. Puhutaan tästä practice-based tai practice-led tutkimusalasta, eli jos me katsotaan sitä tuolta tieteellisen taiteiden tutkimuksen kautta, eli musiikkitieteen näkökulmasta, niin tähän tulee lisäksi semmoinen tekemisen puoli, eli ollaan tekemässä sitä itse asiaa. Ja lähtökohtana, niin kuin tässä Seppä on maininnut, niin korkeatasoinen taiteellinen osaaminen ja ammattitaito, meillähän ei välttämättä musiikkitieteessä, erityisesti edellytetään, että me oltaisiin ammattimuusikoita tai taiteen tekijöitä sinänsä. Eli vähän tuodaan uutta näkökulmaa tähän. Ja tämän on varmasti osa, jos olette kuullut jotain mun puheita aikaisemmin nähnyt, niin minun oli pikkasen pakko avata tätä omasta näkökulmastani, eli positioida itseäni tässä suhteessa. Ja tässä tulee mun mielestä kivasti esiin myös, mitä avoimuus meille voisi olla, jos me puhutaan tieteellisestä tutkimuksesta ja taiteellisesta tutkimuksesta, ei pelkästään avoimia julkaisuja, ei pelkästään menetelmien avaamista tai aineistojen avaamista. Et mä löydän itseni tuolta humanistisista tieteistä ja taiteiden tutkimuksesta, käytän aika paljon historiankirjoituksen menetelmiä, teoriaa, käsitteitä, estetiikkaa, musiikkitiedettä, sosiologiaa jonkin verran, eli tämmöisiä ihmistieteiden asioita. Mut mitä se sitten, mikä mä oon huomannut ainakin omassa työssäni, että mua auttaa aivan hirveästi, että mä oon esimerkiksi soitin suunnittelijoiden kanssa tekemisissä. Ja tällaisten DIY, eli tee se itse, soitin rakentajien kanssa tekemisissä. Ja sitten toisaalta taas, me itse soitetaan noita soittimia, joita me tutkitaan, mutta me löydetään itsemme tuolta tieteen tekemisen puolelta. Eli tässä on ihan selkeästi tämmöinen taiteellisen tutkimuksen puoli, jota mä en itse tunne kauhean hyvin, enkä käytä niitä menetelmiä. Mutta avoimuus voisi mun mielestä olla ihan yhtä lailla tätä, ja tämä on itse asiassa jotain sellaista, mistä digihumanisti professori Mikko Tolanen puhui viime perjantaina ATT-tilaisuudessa, että tehdään yhteistyötä eri alojen tutkijoiden kanssa. Ja mun mielestä avoimuus tässä suhteessa voisi olla myös sitä, että käytetään tieteen menetelmiä ja sitten taiteellisen tutkimuksen menetelmiä yhdessä. Mitä tämä uusi tieto sitten, mitä tämmöinen yhdistelmä tuottaa, niin se on ainakin mulle nyt vielä vähän kysymysmerkki, mutta varmasti uskoisin, että jotain uutta. Mutta se,
nyt sivupolkuna ja palataan esityksen teemoihin. Eli kolmanneksi tuonne juurikin tämän päivän ydinasia. Voitaisiin lisätä tämä tutkimusaineistot, erityisesti niiden hallinta ja hallintasuunnitelmat. Eli tuommoisen niin kuin 5 minuutin alustuksen jälkeen pääsin lähelle asiaa. Mä halusin nostaa tähän vielä vähän pohjustukseksi, niin erityisesti sellaisia asioita, mitä on tullut vastaan nyt sanotaan viimeisen vajaan 1,5 vuoden aikana näissä aineistohallintatyöpajoissa, mitä mä oon ollut tekemässä tuo Helsingin yliopiston puolella. Eli me ollaan pidetty työpajoja, missä tutkijat, tohtorikoulutettavat ja tutkijat itse ovat tulleet meidän luoksemme ja ollaan siellä yhdessä käyty läpi, mitä se heidän tutkimuksessaan tämä aineistohallinta voisi olla. Ja siellä nousee hirvittävä määrä erilaisia kysymyksiä kyllä esiin, mutta erityisesti niin juurikin se, mikä meitä tänään varmaan mietityttää myös, on tämä aineisto- ja datan määritelmä. Eli englannin kielen fraaseista väitän tai aistin, että näin on käynyt, kun puhutaan paljon datasta eri paikoissa. Tämä on yksi sellainen asia, mikä hämmentää hirveästi ihmisiä, että no hei, ei mulla mitään dataa ole. Mutta niillä on kuitenkin sitä aineistoa siellä tutkimuksen takana. Ja mitä sitten tarkoittaa, mitä on data ja mitä on aineisto, onko se niin kuin sama asia vai eri asia? Ja miten määritellään tämmöisiä asioita kuin dataset tai metadata, niin siellä nousee kyllä kädet pystyyn monesti. Ja kyllä meillä työpajojen vetäjilläkin aina välillä nousee kädet pystyyn näiden asian kanssa. Me yhdessä sitten mietitään, miten tämä voitaisiin määritellä tässä suhteessa tai tässä tapauksessa. No toinen asia sitten on, mikä mainittiinkin tässä jo, että puhutaan sensitiivisestä datasta tai tämmöisestä arkaluonteisesta aineistoista ja muusta vastaavasta, niin ensimmäinen asia, mikä tulee mieleen tästä avoimuudesta, puhutaan tutkimusaineistosta, että nyt avoimet tutkimusaineistot tulee ja avaa aineistosi. Tutkijat on taas kädet pystyssä, että hei, en missään tapauksessa voi tehdä tätä, koska nämä on taideteoksia, ei mulla ole tekijänoikeuksia näihin. Mä oon haastatellut ihmisiä, tämä on sensitiivistä dataa, täällä tulee ihmisten näkemyksiä ja miten mä oon informoinut näitä tutkijoita tai haastateltavia ja muuta vastaavaa. Mutta tästä voisi niin kuin sanoa, millä yritän rohkaista tutkijoita, että se, että me puhutaan avoimesta tieteestä, niin ei tarkoita sitä, että kaikkea avataan väkipakolla, vaan avoimen tieteen koulutukset ja tämä, että me ruvetaan puhumaan avoimesta tieteestä, tarkoittaa sitä, että tutkijoista saadaan tietoisempia, miten näihin sensitiivisiin asioihin pitää suhtautua. Kukaan ei pakota avaamaan kaikkea, tietenkään. Ja Sarah Jonesilla oli tässä tämä hauska sitaatti, avataan niin paljon kuin mahdollista, suojataan niin paljon kuin tarpeen. Eli sieltä löydetään joka tapauksessa se välimuoto. No sitten oli tämä tutkimuksessa, niin ei ole aineistoa kysymys. Ja se pitää monessa suhteessa varmaan paikkansa. Jos sä teet tämmöistä teoreettis-filosofista käsiteanalyysiä, niin ei sulla välttämättä ole muuta kuin se aiempi teoreettinen kirjallisuus siellä taustalla. Tämä on ihan totta. Ja monesti me voidaan sanoa, että okei, näin on. Siihen ei ole meillä olemassa mitään vallivastausta, mutta kirjasin yhdelle tutkijalle tuon tyyppisen vastauksen tuohon muistiin. Mutta yksi, mikä kiinnittää huomioon on se, että sitten kun me otetaan yhteyttä tutkijan tai tutkija ottaa meihin yhteyttä ja me keskustellaan asiasta, niin usein sieltä alkaa löytyä kuitenkin jotain dataa tai aineistoa. Miten se niin kuin tunnistetaan? No sitten yksi, mikä on tullut pari kertaa esiin, että okei, että tämä mun aineistoni esitellään jäännöksettömästi siinä tutkimusartikkelissa. Eli siinä artikkelissa tuodaan esiin periaatteessa niin kuin kaikki se aineisto. No se ei kuitenkaan mun mielestä tarkoita vielä sitä, etteikö me voitaisiin sitä aineistoa erikseen avata jonkinnäköisenä datasettinä, mitä se sitten tarkoittaakaan, mutta kuitenkin avata sitä erikseen. No sitten oli hauska tämmöinen kuin Journal of Autistic Research-lehden vertaisarviointiohjeistus, ja tämä oli hyvä huomio mun mielestä, että we could technically accept an exposition without words. Tarkoittaa sitä, että siellä voi olla pelkästään kuvaa, ääntä, videoa, muuta vastaavaa. Tokihan siinä se aineisto varmaan siinä ekspositiossa, siis tämä rinnastetaan nyt artikkeliin, niin haluaa puhua tämmöistä ekspositiosta siinä yhteydessä, ettei puhuta artikkelista, joka on tämmöinen niin kuin perinteinen muoto. Siinä se aineisto varmasti vyöryy kyllä sen julkaisun kautta isostikin.
Mutta niin mä silti väittäisin, että se tutkimusjulkaisu sinänsä ei ole yhtä kuin se aineisto, että me voidaan ottaa siihen erilaisia kantoja. No sitten vähän tätä sekaannusta tästä käsitteistä, ja ei pitäisi käyttää partitiiviä, mutta laitoin tuohon määritelmiä, koska yritän sillä alleviivata sitä, että me otetaan joka kerta se tutkimustapaus erikseen ja määritellään se, mitä sä nyt tarkoitat aineistolla tässä, mitä sä tarkoitat datalla tässä. Eli en viittaa tässä mihinkään yhteen datan tai aineiston määritelmään, vaan yritän tuoda esiin sitä, että se on aina joka kerta pohdittava, mistä siinä on kyse. Ja tässä on nyt näitä sekaannuksen aiheuttajia, eli aineisto usein nähdään niin kuin synonyyminä datalle, tai sanotaan, että datan voidaan nähdä synonyyminä aineistolle. Okei, jotkut puhuvat asiasta näin. Data voidaan ymmärtää yleiskäsitteenä, että se pitäisi sitten erikseen niin kuin määritellä, onko se laadullista vai määrällistä vai numeerista vai laskennallista ja niin edelleen. Mutta toisaalta sitten taas aineisto ei ole dataa. Jos puhuu tiettyjen alojen edustajien kanssa, niin he ajattelevat, että se on aina, data on aina jotain numeerista, se on jotain digitaalista asiaa. Koneluettavassa muodossa esimerkiksi. Ehdotan tästä tämmöistä niin kuin käytännöllistä määritelmää aiheen tiimoilta, eli me voidaan ajatella data havaintoina aineisto tutkimusaineistosta, eli mitä tahansa havaintoja, kun te teette tutkimusaineistosta, te kirjaatte ne johonkin, teille alkaa syntyä niistä jonkin sortin Exceli tai muuta vastaavaa, se on tietokanta, te kuvailette niitä yksittäisiä havaintoja jollain tavalla, se alkaa olla teidän metadataanne siitä aineistosta. Ja se on niin kuin yksi näkökulma, mistä mä ajattelin, että tätä voi vähän purkaa ihmisten kanssa, jotka ajattelee, että heillä ei ole aineistoa. Heillä ei ole dataa. Sulla on aineisto, sä teet siitä havaintoja ja sitten rupeat jäsentelemään niitä havaintoja. Miksei me voida ajatella, että se olisi jollain tavalla dataa. Toisaalta sitten taas tämä elinkaariajatus, eli meillä on se raakamateriaali, ne on haastatteluja, ne voi olla taideteoksia, ne voi olla mitä tahansa, mitä me lähestytään. Siitä syntyy niitä havaintoja, jota voitaisiin kutsua dataksi. Toisaalta niistä datasta rakennetaan sitten, niistä havainnoista rakennetaan niitä tulkintoja, sitä analyysiä, sitä analyysistä rakennetaan sitten sitä tutkimusjulkaisua, tutkimusraporttia. Ja yksi huomio, mikä tulee noissa, kun me käydään vähän tuota aineistohallintasuunnitelmaa läpi, niin erotetaan tutkimuksen aikainen datan käsittely ja sitten toisaalta taas se, että mitä tapahtuu sille datalle tai aineistolle sen tutkimuksen jälkeen. Se on ihan merkittävä asia. No sitten pikaisesti tämmöinen jaottelu, mitä tässä itse olen miettinyt tuon oman aika laajan tutkimusaineistoni kohdalta. Eli mulla on itse kerättyjä yksilöllisiä dokumentteja. Olen löytänyt erilaisia lippusia, lappusia jostain yksittäisten henkilöiden arkistoista, joita ei mihinkään arkistoihin viety. Siitä alkaa muodostua jonkinnäköinen kokoelma, minkä mä haluaisin nyt sitten lahjoittaa johonkin ihan oikeaan arkistoon mahdollisesti. No sitten on olemassa jo ennalta arkistoituja, luetteloituja, kuvaltuja kokoelmia. Tai sitten tämmöisiä kokoelmia, jotka on arkistoissa asiallisesti säilytettynä, mutta ei vielä millään tavalla luetteloituja. Toisaalta sitten taas, toi on kaikki sellaista, mitkä on ennalta jo olemassa jossain. Sitten mun tutkimukseni tuottaa tietenkin uutta aineistoa ja dataa. Ja se on hyvä myös miettiä, että mikä näiden suhde on. Okei, meillä on ne aineisto, mikä on jo olemassa, ja sitten toisaalta mun tutkimukseni tuottaa lisää dataa. No sitten tämä on mulle vähän kysymysmerkki, mutta että tutkimuksen projektin myötä syntyvä taiteellinen teos tai prosessi, eli tässä tullaan varmaan tämmöisiin taiteellisiin tohtoritutkintoihin esimerkiksi, missä konsertoidaan, ja se on ikään kuin se tutkimusaineisto sitten, mitä jollain tavalla reflektoidaan. Sitten ihan erillisenä asiana, niin kannattaa, tämä varmasti auttaa miettimään asiaa, että meillä on fyysiset dokumentit, fyysinen maailma, niitä voidaan digitoida, mutta sitten on myös sellainen asia, joka synnytetään digitaalisessa formaatissa. Ei kai saa sanoa, että digitaalisesti syntyneet, vaan siellä on aina joku, joka synnyttää ne. Näin opin tässä muutama viikko sitten. Hyvä. Aineistohallintasuunnitelma. Jos tuossa nyt pohjustusta siihen, että mitä ne aineistot voisi olla, mitä voi olla data, onko ne sama asia vai eri asia. Mutta meillä on olemassa työkaluja siihen, ja miten tätä asiaa voisi jäsentää. Ja aineistohallintasuunnitelma on yksi, ja nyt se alkaa nousta entistä enemmän esiin, kun tutkimusrahoittajat alkaa vaatia aineistohallintasuunnitelmia. Nostin tähän muutaman
pointin, eli niin koetaan olevan nykyään niin kuin osa, keskeinen osa hyvää tutkimuskäytäntöä. Sulla on aineistohallintasuunnitelma on tutkimuksen taustalla. Ja tämä kannattaa ajatella tämmöinen aineistohallintasuunnitelma, eli DMP, Data Management Plan. Taas sana data hyppää siellä aineiston oheen. Kannattaa ajatella se tämmöisenä elävänä dokumenttina, ei jotain sellaista, mitä te tutkimuksen alussa kirjoitatte, vaan se on, ja sitten se on siinä vaan, että otatte sen dokumentin ja sitten sitä mukaan, kun teidän tutkimus etenee, niin te voitte rikastaa sitä ja kirjoittaa sitä uudestaan. Koska suuri osa näistä kysymyksistä, mitä esimerkiksi täällä tuulityökalussa kysytään, niin me ei pystytä vastaamaan niihin vielä tutkimuksen alkuvaiheessa kauhean hyvin välttämättä. Mä listasin tähän, en aio näitä nyt lukea kaikkia läpi, koska ne tulee siellä tuulityökalussa myös esiin, jos sitä käytätte. Mutta muutamia asioita, eli tutkimusprojektin näkökulmasta tai tutkijan näkökulmasta, niin erityisesti aineiston kerääminen, toisaalta sen hallintakäyttö, siihen kuvailuun liittyvät asiat, säilyttäminen, käsittely, eettiset asiat, mistä mainittiin jo aiemmin, omistuskäyttöoikeudet ja niin edelleen. Mutta yksi erittäin oleellinen huomio mun mielestä tässä on, ja mikä kouriin tuntuvasti itse opin tässä puolen vuoden aikana, on se, että kun rupeaa kirjoittamaan tämmöistä tutkimus- ja aineistohallinnan suunnitelmaa, niin sillä on tämmöinen pedagoginen vaikutus. Ei pelkästään se, että rahoittajat vaatii sitä, vaan että jos lähdette murskaamaan teidän omaa tutkimusaineistoa ja tutkimusprosessia tämmöisen aineistohallintasuunnitelman kautta, niin te rupeatte ajattelemaan tällaisen kysymyspatteriston edessä täsmällisemmin tai tietoisemmin siihen aineistoon liittyviä asioita. Ja tämän huomasin tosi konkreettisesti itse. Hetkinen, herranjestas, että en mä tullut tämmöisestä asiasta, näkökulmasta ajatelleeksi tätä asiaa. Mikä sitten auttaa, niin koostin tähän muutaman tämmöisen apuresurssin. Eli rahoittajilla, mutta myös tutkimusorganisaatioilla, ja mä sanoisin erityisesti tutkimusorganisaatioilla on jonkin sortin aineistohallintapolitiikka. Ja mä yritin etsiä tätä taideyliopiston aineistohallintapolitiikkaa, en löytänyt vielä, mutta Tommi mainitsi, että se on olemassa jo ja se on toivottavasti julkinenkin kohta. Eli se antaa tämmöiset aika yleistason ohjeet siitä, että millä tavalla tässä organisaatiossa suhtaudutaan aineistohallintaan. Nämä nyt on sitten esimerkkinä meidän puolelta, koska siellä on ollut näitä vääntämässä, mutta eri yliopistot on rakentaneet erilaisia omia tukipalveluita ja meillä on esimerkiksi tämmöinen yksi sähköposti Helsingin yliopiston puolella, jonka kautta tavoittaa joukon asiantuntijoita. Me pystytään antamaan yhden sähköpostin kautta ihmisille niin kuin aika hyvin vastauksia kysymyksiin. Lisäksi me ollaan laitettu ulkoisille sivuille jonkin verran. Research Guide, eli yliopiston kirjastossa, Helsingin yliopiston kirjastossa on käytössä tämmöinen LibGuides-järjestelmä, johon on tehty erikseen Research Data Management-sivu. Siellä on onko siellä 6 tai 7 välilehteä, johon on koottu ihan ympäri maailmaa resursseja ja aputyökaluja aiheen tiimoilta. Ja tämä on ihan avoimesti käytettävissä, jos haluatte käydä katsomassa, niin sinne pääsee kuka tahansa, ei ole suljettu Helsingin yliopistoon. Sitten niin Tampereen yliopiston alaisuudessa toimiva tietoarkisto, eli aiemmin nimellä yhteiskunnallinen tietoarkisto, on rakentanut tämmöisen aineistohallintakäsikirjan, josta on ollut ihan valtava apu näissä, muun muassa näissä työpajoissa. Ja sitten tietenkin tämän ATT-hankkeen avoimen tieteen käsikirja. Siellä on myös avoimuudesta ja aineistoista. Ja nyt vastikään avattu verkkokurssi avoimuudesta. En voi olla mainitsematta tutkijatunnistetta, koska esimerkiksi tämä tuulityökalu, jota me käytetään, niin kysyy sitä jossain vaiheessa, eli käykää tunnistautumassa niin ORCID-tunnisteella. Mitä hyötyä tästä on, niin omalla kohdallani en enää sotke artikkeleitani ornitologi Mikko Ojasen kanssa. Meillä meni aina nämä elektroakustisen musiikin artikkelit ja sitten pesintätutkimukset sekaisin tietokannoissa. Hänellä on kyllä huomattavasti laajempi julkaisuluettelo kuin mulla, että mun oli helppo poimia sieltä omani, mutta häntä saattaa ihmetyttää aina välillä, minkä takia Erkki Kureniemen sähkösoittimia
lintujen pesintäartikkelien joukossa. Muutama sana tuulityökalusta vielä tähän loppuun, eli emme ole yksin tämän aineistohallintasuunnitelman kirjoittamisen kanssa, vaan nyt tosiaan muutaman kuukauden ajan meillä on myös Suomessa ollut käytössä tämmöinen tuuli-aineistohallintasuunnitelmatyökalu. Pahoittelen tuota nimihirviöä, en osannut pilkkoa sitä pienemmäksi, mutta siitä siinä on kyse. Eli työkalu, joka auttaa kirjoittamaan aineistohallintasuunnitelmia. Ei auta teitä siis arkistoimaan aineistoja, ei ole tietokanta, johon te voitte laittaa niitä aineistoja tai joka auttaa teitä kuvailemaan niitä, vaan auttaa teitä kirjoittamaan sen hallintasuunnitelman. Ja mitä se sitten tekee, niin mä näytän kohta muutaman screenshotin siitä, eli jäsenneltyjen kysymysten ja ohjeiden avulla se neuvoo teitä, että minkälainen siitä aineistohallintasuunnitelmasta kannattaa tehdä. Ja nämä kysymykset voi jäsennellä sitten rahoittajien, esimerkiksi rahoittajien vaatimien mallipohjien mukaan. Eli se helpottaa myös sitä hakemusten tekemistä siinä mielessä. Siinä on mahdollisuus myös jakaa ne suunnitelmat, eli se helpottaa mahdollisesti tämmöistä kommentointia ohjaajalle tai tutkimusryhmän muille jäsenille voi jakaa sen suunnitelman tämän työkalun avulla, jolloin he voivat kirjautua sinne ja antaa kommentteja siitä tai mahdollisesti kirjoittaa sitä yhdessä siellä. Eli tässä siis etusivu kuvattuna. Jos ei ole tehnyt vielä itselleen tuulitunnuksia, niin sign up-kohdalla voi käydä tekemässä tunnukset. Se lähettää sähköpostin, vahvistussähköpostin mainittuun sähköpostiosoitteeseen. Ja sen jälkeen sitten tuolla loginilla voi mennä. Näin ei tarvitse olla mitään organisaatiokohtaisia sähköposteja, että siihen voi käyttää tilin luomiseen mitä tahansa sähköpostia haluaa. Ja tässä sitten lopuksi vielä muutamia toiminnallisuuksia, mitä täällä on. Eli tässä näette nyt muutaman, toivottavasti kuva näkyy, kuinka hyvä se on. On se kuva siellä, mutta näette sinisiä rivejä noiden vihreiden palkkien alla, niin siinä olen muutamia aineistohallintasuunnitelman luonnoksia itselleni tehnyt, eli siellä voi olla useampia luonnoksia. Create plan linkistä klikkaamme ja meille avautuu uusi suunnitelma, jota voidaan lähteä muokkaan. Taustatietoina se kysyy tosiaan nimeä, tutkimusprojektin nimeä, tutkijatunnistetta, eli tässä vaiheessa viimeistään se ORCID-tunniste on ihan hyvä olla olemassa. Voin sen sitten sinne laittaa mukaan. Anteeksi. ORCID, tämä tutkijatunniste, jonka esittelin tuossa pari kalvoa aiemmin. Eli semmoinen tutkijan ISBN. Nämä aineistothan on tulossa jakoon kyllä, että voitte näitä tarkastella sitten lähemmin. Tässä sitten kysymyspatteristo, joka on tämä niin sanottu yleinen tai geneerinen kysymyspatteristo. Siellä on 5 kategoriaa, joissa jokaisessa 2, eli tämä työkalu kysyy teiltä 10 kysymystä teidän aineistoihin liittyen. Tässä sitten malliesimerkki, yksi kysymyspatteristo on avattu, eli siinä annetaan tämmöinen example of answer, malli, jonkin sortin mallivastaus, ja sitten tuolla oikean käden puolella näkyy ohjeistuksia, eli sinne voi valita joko tietoarkiston ohjeistuksen tai rahoittajien ohjeistuksia, tai mitä me ollaan, muun muassa nyt tässä tapauksessa näkyy Helsingin yliopiston ohjeistus, eli jokainen organisaatio voi tehdä sinne sitten omia ohjeistuksiaan. Sen voi jakaa, eli siihen tuonne share-nappula, tämä käyttöliittymä on hyvin helppo käyttää, kun menette sinne, niin tähän ei tarvitse varmasti hirveästi opastusta, mutta tämmöisiä toiminnallisuuksia siellä on. Eli jakotoiminnallisuus, ja niin kuin näette, niin sitten tuolla oikealla on laatikko, mihin voi sitten kommentoja käydä kirjoittamassa huomioita, share note. Jakaminen tapahtuu tosiaan tuolta, eli lisätään vain yksinkertaisesti sähköpostiosoite sinne. Täällä piti olla vielä eksportoinnista, mutta nyt nähtävästi se puoli on jäänyt pois. Mutta ajatus on siis, siellä on export-nappula, jonka kautta voitte valita, että tuleeko tästä sitten PDF, Word vai mikä tiedostomuoto, ja sitten se tulostaa sen teille siinä muodossa. Näin, meillä on iltapäivällä työpaja sitten, missä mä oon printannut näitä
ohjeita ja tämän kysymyspatteriston tuohon esiin tai mukaan, niin, ja muutaman sitten taiteellisen tutkimuksen artikkelin, ja olisi tarkoitus käydä sitä sitten siellä läpi. Tämmöinen kokonaisuus, mitä mulla oli sanottavana, eli kiitos tästä. Kiitos Mikko, ja meillä on muutama minuutti aikaa samalla, kun Tommi ja Mikko vaihtaa paikkaa, niin vaikka käydään joku yksi kysymys. No, Kaarina, ole hyvä, mutta odota sitä mikrofonia nyt. Tuolla ihan perässä. Haloo, kuuluu. Kiitos Mikko, tämä oli tosi informatiivinen puhe ja kiinnostava, ja toivottavasti, tai niin kuin sanoitkin, että nämä on meille avoimia, eli me päästään näitä katsomaan sitten myöhemmin. Toivottavasti mä, joo. Joo, mä itse opetan tuolla historiallisten metodien kurssilla aineistojen käsittelyä. Siellä on tosi paljon just näitä kysymyksiä, että mitä kun puhutaan datasta, niin mitä se tarkoittaa, että se on historian tutkijoille usein aika vaikea ymmärtää. Ja sitten mä oon itse puhunut taas aineistosta, aineistoyksiköistä, ja sekään ei ole selvää, että milloin, niin kun, onko nuottikirjoitus aineistoyksikkö. Ja tuo oli mun mielestä mielenkiintoinen se, että sanoit, että yksi data unitkö se oli sulla, millä ei ole siis itsellään vielä semanttista merkitystä. Mihin se niin kuin pohjaa se määritelmä? Se määritelmä, minkä mä siihen olin kirjannut, se on varmaan useasta eri lähteestä, siis kun luin vaan aika paljon kaiken näköistä ja en muista missä toi mainitaan, saattaa olla jopa ihan Wikipedia. Mutta siis ajatus siitä, että tämmöinen datayksikkö on vielä semmoinen, no puhutaan aika paljon digitaalista datasta, ne on digijunitteja tai tämmöisiä yksittäisiä asioita, joilla ei vielä itsessään ole ikään kuin merkitystä, ja me ymmärretään ne vasta sitä kautta, kun me tulkitaan niitä jossain kontekstissa. Ja se on nyt vähän hankala tietysti, kun tämäkin saa niin monia eri määritelmiä, miten mä tämän itse ajattelen, mutta että voisin ajatella, että se olisi niin kuin, no se voi olla vaikka joku, jos meillä on joku haastattelu, me litteroidaan, sitten me poimitaan sieltä jotain havaintoja tai annotoidaan jotain laadullista aineistoa, niin nämä yksittäiset tämmöiset huomiot siellä ei välttämättä vielä ole kanna sellaista merkitystä, mikä me nähdään sitten siinä lopullisessa kontekstissa, kun me analysoidaan ne osaksi sitä lopullista kontekstia. Mutta tämä on siis vain yksi ja mun oma hyvin hatara heittoni aiheen tiimolta, mutta näin mä sen ymmärrän. Ja tässä itse asiassa aukeaa kyllä semmoinen mun mielestä mielenkiintoinen asia, että miksi me ei voitaisiin ajatella, tai mä haastankin itse asiassa nämä työpajat vähän miettimään, tai tämän mun työpajan ainakin miettimään sitä, että onko meillä taiteellisen ja tieteellisen tutkimuksen aineistojen välillä, onko niissä oikeasti niin kuin eroa ihan hirveästi? Jos me ajatellaankin kaikki se aineisto, mikä siellä taustalla on, se raaka materiaali, mistä me lähdetään tekemään tämmöisiä yksittäisiä havaintoja, niin tämmöisenä datajunitteina, josta sitten tehdään analyysin kautta tulkintoja. Sitten tässä se ehkä se isoin kysymys tässä vaiheessa ainakin niin kuin mulle päivittäisessä työssä on se, että kun ihmiset tekee näitä taiteellisia tutkintoja ja luovat niitä taideteoksia, Niin periaatteessahan aineisto, kun luodaan aineisto tutkimusta varten, niin se ratkaiseva asiahan on tietenkin se tutkimustehtävä. Se aineisto luodaan sen tutkimustehtävän ratkaisemiseksi tietystä näkökulmasta ja tietyillä metodeilla, mutta voiko sitä edes aloittaa tavallaan käyttämään siinä niiden konserttien tai näyttelyiden tai näiden kanssa sitä aineistosanaa? Ja minkälaisia määreitä siihen pitää lisätä sitten? Nyt ei tarvitse siis puhua tätä, mutta se on hyvä, jos sitä päästään käsittelemään. Linja sanoisi, että meidän pitää mennä aikataulun takia eteenpäin, mutta tässä on erittäin hyvä avaus sinne työpajaan, että sinne oli muistaakseni aikamoinen määrä väkeä menossa näihin työpajoihin, että erittäin hyvä avaus keskustelulle. Totean vielä tuosta taiteellisesta tutkimuksesta, että me ollaan Sibelius Akatemiassa tehty aika paljon sen määrittelyä, mitä Sibelius Akatemiassa haluttaisiin sillä tarkoittaa, ja nyt mä voisin katsoa, että jos mä pystyisin toimittamaan sitä jollain tavalla, se on yksi A4, niin tälle porukalle sen määritelmän sehän ei ole mikään yksi ainoa oikea, mutta se on sellainen, mitä tämä yhteisö on ajatellut, että tätä sillä voitaisiin tarkoittaa. Mutta voi olla, että teidän ei kannata ruveta käsittelemään sitä asiaa siellä työpajassa. Sekin nimittäin voi viedä aika monta tuntia.
Mutta nyt kiitos Mikko. Joo, kiitos.